Terve kaikki katsojat, ja tänään me testataan kaikki jouluherkut. Kyllä Prismassa taas ihmiset ihmetteli, että kylläpäs tuolle pojalle maistuu jouluherkut. Tai sit ne ajatteli, että ehkä se ostaa sukulaisille ja kavereille noin paljon tommosia herkkulahjoja, mut ei. Ajattelin ihan itse syödä nää kaikki. Mä arvostelen teidän puolesta nää, jotta teidän ei sitten tarvii maistella näitä kaikkea ja ostaa sitten niitä huonoja jouluherkkuja. Mä en oo muuten ennen tajunnut, siis nää on vähän niinku lahjapaketteja nää esim. Suklaakonvehtirasiat. Jotenkin tulee mieleen niinku ois jouluaatto, että mä oon saanut näin paljon lahjoja. Ei tuo enää hirveästi lahjoja tälleen kun on aikuinen, niin pitää ostaa niinku itelle. Hyvää joulua, Kasper! Remix Xmas pussi saa kunnian olla videon ensimmäinen jouluherkku. Onpas muuten vaikea avata. Tiedättekö, kun jotkut karkkipussit avautuu silleen niinku tälleen vaan, niin tää ei avaudu. Tää pitää niinku tällä tavalla. Tärkeä meinas unohtua. Eli ultimaattinen jouluherkkukuppi, jonne tulee sitten yksi kappale jokaista jouluherkkua. Minkäslainen karkki täät kautta ottaa? Täällä on kirsikka juustokakku. Mitä? Tää karkki on kolma juustokakun makunen. Oli muuten ihan pirun hyvä karkki. Mutta en mä kyllä tiedä, maistuuko se juustokakulta. Ehkä vähän harhaa johtava nimi. Yksi laitetaan tänne. Tämähän on niinku meikäläinen vanhana. Samanlaiset lasit. Mä en tiedä, mikä tää tuotteen nimi on. Tää on varmaan vaan suklaajoulupukki. Mutta tässä ei lue mitään. Saiskohan tää avattua jotenkin silleen, että tää ei mene rikki. No niin, nyt se meni ihan samaa. Miten tää kuuluu niinku syödä? Ehkä näin. Tommonen pala pukkia nyt sinne. Tää maistuu niinku ihan samalta kuin kaikkien joulukalenterien suklaat, ellei nyt ole joku Fatserin joulukalenteri, jossa on ihanaa hyvää Fatserin suklaata. Tää maistuu semmoiselta amerikkalaiselta suklaalta. Mä en usko, että Suomessa valmistetaan niinku näin pahaa suklaata. Onhan tää niinku hauska, kun tässä on tää muoto ja tälleen, mut ei jatkoa. Mitä? Täällä on tämmönen niinku tikkui vitsi. Ihan sikahien. Miksi mä en oo ikinä saanut tämmöstä lapsena? Tää näytti semmoselta kovalta tikkarilta, mut ei tää oo. Kattokaa. Näkyyks kameraa asti. Tää on niinku tämmönen. Tää vaikuttaa, että tää on niinku ihan sikahyvän makunen. Tää on paras tähän mennessä. Ihan sikaa hyvän makuinen. Tässä on tämmönen upea jännä kiiltokin. 5/5. Tästä pieni miinuspiste, kun tää lähti tää tikku täältä pois. Ja tuonne pieni pala sitten. Siis mitä mun silmäni näkevät? Miksi täällä on pääsiäismuna? Mä kiersin Prisman jouluosastoa. Ja siellä on ollut pääsiäismuna. Mutta on ilmeisesti nyt sitten joulumunia. Pitää rahastaa niinku kaikella mahdollisella tavalla. Niin ne on ajatellut, että mikä voisi olla vielä joku ylimääräinen tuote, mitä me voidaan myydä jouluihmisille. Kun ne ostaa kaiken ne jouluihmiset. Niin ne on pistänyt pääsiäismunia sinne. Ja sitten varmaan hinta lapussa lukee, että joulumuna. No siis tää maistuu ihan kindermunalta, että ei tässä on niinku lisätty mitään erikoista, mikä tekisi tästä joulumunan. Tää on kyllä tärkein, tän takiahan näitä ostetaan aina. Et mikä yllätys täällä on. En mä tiedä mikä tää, onks tää jostain lastenohjelmasta. Ehkä mä säästän tää aina tää joskus mun omalle lapsille, jos mun sellasia on. Niin on silläkin sitten jotain leluja, millä leikkiä. Celebrations, nyt on kyllä hieno paketti. Tuleeks tästä niinku tämmönen lautanen? Ui jumaa. Nyt kyllä pakkaussuunnittelijalle 10 pistettä ja papukaija merkki. Mikä täällä olisi nyt semmonen niinku joulusin suklaa? Fiksii nyt myydään ympäri vuoden. Bountya myydään ympäri vuoden. Milky Way, eiks tää amerikkalainen vähän niinku se Mars? Jouluherkut on oikeesti niinku vuoden suurin kusetus. Samoja karkkeja, mitä myydään muutenkin ympäri vuoden, mut sitten vaan pakataan tämmösiin punaisiin hienoihin pakkauksiin. Älkää käsittäkö väärin, mä oon jouluihminen henkeen ja vereen nyt, vaikka mä haukuin, että miksi näitä myydään. Mä lapsenakin odotin joulua niinku elokuussa jo, koska mä oon aina ollut kunnon herkkupersen, niin mä odotin aina sitä, että sitten pääsee taas syömään herkkuja ja jouluruokaa ja näin. Aika mielenkiintoinen. Eli tämmöstä mä maistaa, niin laitetaanko tämmönen samanlainen nyt tonne? Ensin sieltä tuli joku semmonen jännä kuin marja. Mä en tiedä, oliko se jotain kirsikkaa vai mitä. Kirsikkaa on muuten nyt aika monessa karkissa. Se on selvästi joku tämmönen joulujuttu. Hyi, mä osaan jo nyt sanoa, että mä en tuu tykkään näistä. Mulla oli muuten kahdenlaisia, maistetaan molempia. Nää oli Fatserin liköörikonvehdit ja sit mulla oli jotain toista merkkiä kans. Pandan liköörikonvehdit. Eiks nää semmosia aika perinteisiä joulukarkkeja, nää liköörikonvehdit? Kummalla on teidän mielestä hienompi pakkaus? Vai pandalla? Mun mielestä tää pandan on hienompi. Tässä on tämmöstä upeata kultaa, joka kiiltää tolleen valovasten. Maistetaan ensin tätä pandaa. Tää on rommin makuinen. Onkohan tässä oikeesti oikeita rommia? Nää niinku joka kerta yllättää samalla tavalla. Et sä et ikinä muista sitä, että se on oikeesti semmoista ihan nestemäistä tuolla karkin sisällä. Niinku joka kerta jotenkin odottaa vähän semmoista, että siellä on jotain niinku tahnamaista semmoista, joka maistuu vähän rommilta. Mut sinne oikeesti on niinku laitettu sitä rommia jollakin piikillä. No niin sitten Fatser Maraschino. Onko sekin joku alkoholi?
Tää marasino maistuu semmoselt marsipaanilt vähän. Mutta nää oli aika samanmakuisia loppujen lopuksi. Laitetaan nyt molempia tonne yksi. Ferrero Collection. Tää on niinku todella joulullinen paketti. Elikkä kyseessä on tämmönen chocolate peres. Onks joulusuklaassa jotenkin tavallista enemmän sokeria ja kaikkia epäterveellisiä asioita, kun tuntuu, että mä alan nyt jo olemaan vähän... No niin, testissä suklaapallero. Se on tommonen jännä, tosi tommonen pähkinäinen joku täyte. Ihan sairaan hyvää. Oho, toimii. Olisiko tähän väliin nyt joku todella perinteinen? Olisiko vihreät kuulat? Vihreät kuulat jakaa muuten paljon mielipiteitä. Jotkut rakastaa vihreitä kuulia, esim. Minä. Ja sit jotkut vihaa vihreitä kuulia. Ja mä en tajua, miten joku voi vihata vihreitä kuulia. Nää on niin hyviä. Vihreän kuulien vihaajat, kattokaa nyt kun mä nautin tämän vihreän kuulan. Ja te näette mun ilmeestä kuinka hyviä nämä ovat. Tämä menisi niinku ihan johonkin eri ulottuvuuteen, kun on niin hyviä. Ja sitten kun se kuula on nautittu, niin sit sä palaat takas tähän todellisuuteen. Sinne yksi kuula. Tämä. Silloin vielä, kun mä niinku kehtasin kirjoittaa pukille kirjeen, niin mä aina sinne pukin kirjeeseen laitoin, että toivon pandan juhlapöydän konvehteja, koska tää oli mun lemppari konvehtirasia. Ja mä näytän teille nyt, mikä on mun ehdoton lemppari konvehti täältä paketista. No niin. Ai niin, sit tässä on aina vielä toi läpyskä. Mun lemppari konvehti tästä konvehtirasiasta on ollut aina tää ananaskonvehti. Mä en tiedä, onks mulla jotenkin tosi outo makuaisti, koska monet vihaa näitäkin. Samoin kuin vihreitä kuulia. Mutta tää on mun mielestä niin hyvä tää ananas. Mä niinku palaan niihin lapsuuden joulun, kun mä vedin näitä mummolan portaiden alla. Ultimaattiseen kulhoon, niin ananaskonvehti yksi. Tätä mä oon tässä hetken tuijottanut. On muuten hieno paketti taas. Näissä joulusuklaissa on selvästi panostettu tähän paketointiin. Wow! Oi, ihana värikkäitä karkkeja. Tää on aika kiva väri tää sininen. Mä haluun tämmösen maistaa. Tässä oli aika kiva semmonen purutuntuma ja tässä oli kookosta. Se on aika ominainen se kookoksen maku. Ihan sama mihin on tungettu sitä kookosta, niin sen tunnistaa kyllä aina. Ja tää oli tosi hyvä. 5/5 tonne kanssa. Nää on vissiin samaa sarjaa ja nää maistuu aika samalta kaikki. Tämä oli puuttuva palanen vielä tästä samasta sarjasta. Joulupukki enkeli tonttu. Ensin testissä joulupukki toffee nougat. Se on ihan joulupukilta maistuu. Siis joulupukki karkilta. Ja sinne yksi. Sitten enkeli. Tässä luki toffee nougat ja tässä lukee pehmeä nougat. Joo, kyllä tässä on semmonen niinku eri maku. Ei oo täysin saman makunen. No niin, sitten vielä tonttu. Mansikka ja banaani. Ja enkeli sitten vielä menee tonne. Mut joo, nyt tonttu testissä. Täytyy sanoa, että banaani on kyllä aika dominoiva maku täällä. Mansikka ei kyllä maistu paljon yhtään. No hattokaa, täällä onpa tommonen niinku keltainen väri niinku banaanista. Tonttu tonne purkkiin. Tässä on samanlainen paketti kuin oli aikaisemminkin, se, josta tulee semmonen lautanen, mutta nyt tällä kertaa Oreo. Marabu Oreo Treats ja täällä on joulukuusia, niin ainakin luulisi, että tää on joulu. Täällä on tämmöset hienot nauhat, josta vedetään näin. Wiu! Noi. En oo ikinä nähnyt tämmösiä. Inne Holler Hasselnöt. Eli tää sisältää Hasselpähkinää. Nyt löytyi muuten uusi ihan sairaan hyvä karkki. On muuten hyvä. Siis en laskenut montako kertaa mä purasin niinku tosta. Ehkä joku 3 kertaa, niin se oli jo silleen ihan täydellisesti niinku sulanut mun suuhun. Suosittelen, ihan pirun hyvä. Onkohan tää Ruotsista, kun täällä ei lue suomeksi? Ja sitten sinne yksi tosta. Joo, mä en jaksa nyt, mä siivoon myöhemmin. On muuten nimi karkkipussilla. Fazerin Merry Christmas! Otetaan tommonen joulukuusi nyt. Ei, kun ei tää on joulukuusi, kun tää on kirkon kello ja se on kreipinmakuinen. Joo, tää on vähän tämmönen kirpsakka. Mä en silleen hirveästi tykkää kirpeästä karkeista, mutta tää ei oo liian. Sinne meni, on muuten fancy paketti. Mikäs tää on? Anton Väri. Since 1884. Mä en muuten yhtään kattonut paljon nää makso. Se olisi ollut mielenkiintoinen lisä kans tähän videoon, että mä aina kertoisin teille paljon nää makso, mutta ei mitään hajuu. Mä en tiedä, onko tää ollut 20, 30 vai 2 €. Oo, sit täällä on tämmönen hieno lappu ensimmäisenä. Kattokaa, täällä on vaan näin vähän suklaata. Tässä ei oo niinku toista kerrosta niinku siinä pandan. Eli sitten kun sä oot muutaman tästä vetänyt, niin se on jo tyhjä. Sit täällä on tämmönen kiva pinkki. Sopii mun paitaa. Samikset. Mä otan tän, kun tää on isoin. Ei, tätäks sä tänne jotain likööriä tunnettu? Minkä takia tänne pitää suhteetaan likööriä? Mitä jos mä oisin niinku vaikka absoluutisti, niinku, että mä en käytä alkoholia? Ja sitten mä käyn ostamaan itelle tämmösen suklaakonvehtin rasian ja sitten säikähän, että apua, että täällähän on niinku alkoholia tungettu tänne. Niin se on vähän niinku sama asia, että jos vegaani kävis ostamaan karkkia ja sitten siellä on tungettu joku possu sinne. Ei se ehkä ole sama asia, koska sit siinä varmaan lukisi, että vegaaninen. Mutta eihän tässäkään lue, että sisältää alkoholia, niin. Tää on aika hieno. Laitetaan semmonen.
Tää on aika pieni ja kevyt pussi, saisi olla vähän painavampi kyllä. Kyllähän tästä tulee vähän semmonen joulu semmonen fiilis, jännitys, kun on tämmösiä kääreitä, mitä saa avata. Vähän niinku avaisi joulupaketteja. Niin, tää oli toi KitKat. Se on ihan KitKat, siltä maistuu. Me maistettiinkin jo vihreää kuulaa, mutta nää ei oo vihreitä kuulia, nää on Finlandia kuulia. Tää on niin satisfying, kun saa tän aukasta näin. Otetaan tämmönen punainen ja tää on nyt mansikka. Strawberry. No sika hyvä, mitä himputti. Tää on niinku melkein jopa parempi kuin vihreä kuula. Nyt oli kyllä mansikkakuula nimensä ansainnut nimittäin. Se niinku todellakin maistui todella vahvasti mansikalle. Ja oli jopa aika semmonen luonnollinen mansikan maku. 5/5. Aladdin suklaakonvehtirasia. Tiedättekö te mitä? Mulle tuli yhtäkkiä vaan semmonen fiilis, että mä haluan jakaa teillekin vähän joulumieltä. Mä arvon joillekin teistä 150€. Eli jos haluat voittaa itelle 150€, sä voit ostaa vähän mässyjä kaikkea. Niin tykkää tästä videosta ja laita kanava tilaukseen. Ja laita mulle Instagram-direktissä yksityisviestinä jouluarvonnassa mukana. Mä arvon 31. joulukuuta joillekin teistä 150€. Täällä oli yksi tämmönen valkosuklaakonvehtirasia. Karkki. Mä haluun testata, miltä tää maistuu. Tää on muuten aika tussia kamaa. Hyi! Mä ihan ihme jälkimaku tulee yhtäkkiä. Ei ollut hyvä. Tämmöstäkään en oo ikinä nähnyt ennen. Panda lumijukko valkosuklaa. Jouluna on kyllä niinku selvästi paljon tämmösiä käärekarkkeja. Tää on mustikan makunen. Jos sä dikkaat niinku tämmöisestä mustikkakarkista, niin sä varmasti tykkäät tästä. Eli testaa mustikka lumijukko valkosuklaata omalla vastuulla. Oh my god! Lakka! Tää on likörilakka konvehteja. Oh! Tää on vielä voimakkaampi kuin ne muut likörikonvehtit. Siis onko tässäkin oikeesti niinku oikeeta alkoholia? Toi oli niin vahva makuinen, että tässä täytyy olla oikeesti alkoholia. 2.8 promillea. On, siinä on alkoholia. Sitten testissä Lindor Chocolate. Vähän huonosti brändätty, mä en oikein tiedä mitä tää niinku on. Oho, jännä tuoksu, mut nyt oli ensimmäinen paketti, kun tää on aukas. Niin täältä tuli semmonen niinku... Tää muuten vähän haisi nyt semmoselle juustokakulle. On muuten ihan pirun hyvä makune. Täällä on semmonen oikein samettinen tekstuuri sisällä. Erittäin vahva suositus Lindor suklaapalleroille, jos joku haluaa testata. Tonne yksi meidän joulukippakuppihan alkaa täyttyä. Nää selvästi vie niinku paljon enemmän tilaa nämä joulukarkit kuin esim. Semmoset tavalliset karkit. Ei jaksaisi yhtään enää syödä, mut pakko vaan vetää ihan oikeesti. Ei. Täälläkin on lisää näitä. Olis nyt voinut vaikka vähän jättää sinne kaupaan hyllyille näitä, mutta mä ostin kaikki. No niin, sitten testissä Fazerin Dumle Mix Winter Edition. Ja mikäs tää on? Joku Dumle Dark. Tämmöstä mä en muuten ikinä maistanut. Maista taas tämmöstä. Ei ollut hyvä. Tääkin on tämmönen, että ei tässä nyt oikeastaan mitään uusia dumlemakuja. Että näitä samoja dumlemakuja, mutta sitten tämmönen hieno paketti vaan tehty tähän. Oho, mikäs tää on? Joku Kinder sydän. Täällä on tämmönen tarra, kattokaa. Tän voi laittaa vaikka tähän. Ja loppu tonne. Panda Suomi, mitä? Tässä kuvassa on niinku, että siellä olisi tommosta valkosta ja sinistä täytettä. Voiko olla sinistä täytettä? No tässä se näyttää kyllä tommoselta tummalta vaan. No ei se kyllä sinistä oo. Mut maku oli tommonen niinku mustikka valkosuklaa. Oo, tämmönen nalletikkari. Hyi helvetta, ihan hirveellä. Miten olisi seuraavaksi klassinen Fazerin juliakarkki? Nää on ihan piru hyviä. Minä kyllä tiedän miltä nämä maistuu, koska näitä olen mussuttanut jo vuosikymmenet. Hei Julia! Jotkut karkit vaan on niinku ylitse muiden. Esimerkiksi tää Julia, niin tää on vaan niinku... Fazer Wiener Nougat. Eihän tästä saa mitään selvää, kun on niin hieno fontti. Wow, tää on kyllä aika hieno tämmönen hopee. Aika tämmönen jotenkin rasvanen. Ei kyllä mitenkään erityisen hyvä. Tässä on vähän semmonen kahvimaku. Sinne yksi. No sit on tää Fazerin suklaakonvehtirasia, missä on varmaan nämä Fazerin klassisimmat. Nyt on kyllä pramee sisus. Siellä on tommonen kultainen. Otetaan tästä nyt vaikka tommonen. Mun mielestä täällä on jotain karpalohommaa sisällä, jos mä muistan oikein yhtään. Taisi olla karpalo justiin. Se on tämmöntä aika hyvä oikeesti. On semmonen niinku laadukkaan makuinen karkki, joka on hiottu kyllä täydelliseksi. Fazer osaa kyllä hommansa vuosien kokemuksella. Tonne yksi. Mä muuten tajusin niinku nyt vasta, että näähän on kaikki suklaita. Siis eikö niinku jouluherkuissa ole mitään muuta kuin suklaata? Sitten Geisha Joulu Edition. Ihan Geishalta maistuu. Eli super hyvältä. On sinne yksi. Onko täällä joku tämmönen tupla? Mä oon TikTokissa nähnyt video, että tää pitäis pystyä aukasta jotenkin tälleen. Siinä on samalla niinku tämmönen säilytyslaatikko niille. Täällä on tämmösiä mini tuplia.
Mua on aina häirinnyt tuplassa yksi juttu. Mun mielestä tuplan rakenne on vähän liian kova. Tää on niinku vähän raskasta syödä. Niin kuin mä oon ennenkin puhunut, niin ei oo hyvä juttu, että jos ostat herkkuja, sitä on liian raskasta syödä. En mä jaksa tehdä semmoista purutyöskentelyä, että jos mä haluan purra, niin sit mä ostan jonkun koiran luunitella ja puren sitä sitten. Täh? En tänne mahu enää. Tiedättekö te nää Annas pepparkakor? Eli ne Annan piparkakut. Tästä on tehty nyt tämmönen joku suklaalevy. Tää on varmaan ihan pirun hyvää nimittäin. Piparkakku, se on kyllä niinku joulusin juttu, mitä jouluna on. Ja kattokaa, tässä on tämmönen hieno kuvio. Tässä on tämmösiä niinku erikokoisia paloja. Maistetaan sitä. Täällä on jopa aika reilusti sitä piparia. Että ei oo niinku pikkusen vaan murustettu, vaan normaali niinku 50-50. Piparia ja suklaata. Vähän kyllä tekis mieli luovuttaa, mutta mä en ole mikään luovuttaja. Vedetään kunnialla loppuun saakka. Elikkä seuraavaksi testissä La Colsen Favorite Chocolate. Okei, ja tässä on karkki. Chocolate nougat makuinen, elikkä suklaa nougat. Joo, kyllä se nougatilta maistuu. Sitten täällä on eri makuisia. Täällä on minttu, mansikka, suklaa, karamelli, kaikki tämmösiä. Tää on kyllä aika kiva paketti, että esimerkiksi jos haluat lahjaksi ostaa jollekin sukulaiselle, niin esimerkiksi voi lahjaksi ostaa joo. Sit on tämmönen Kinder. Täällä on sisällä vissiin Kinder tommosia patukoita. Wow. Tässä kohti videota, kun on jo niin sopivan täynnä, niin nää on tämmösiä sopivan kokoisia myös. On se Kinder kyllä semmonen oikein bisnesmies tai nainen. Sillä on samaa suklaata, niin on munan muodossa, on patukassa, on suklaasydämiä. Ja varmaan on jotain Kinder-suklaalevyäkin löytyy. Ja tonne sitten yksi. Tää on kyllä inhottava tolle, että jos nää vetää nää kaikki patukat tuolta ulos, niin nää on aika vaikea saada tänne takas. Et parempi vaan syödä kaikki kerralla pois. No niin, sit seuraavaksi testissä Marabu Pagadi. Mitäs täältä löytyy sisältä? Tää on aina yhtä jännää avata uusi suklaakonvehtirasia. Eiks mä maistanut tommosen aikaisemmin? Ehkä täällä on jotain eri juttui sitten, mutta siellä on kuitenkin noita samojakin. Nimittäin tommostahan mä maistoin jo. Tääkin oli vähän tylsä. Eli mitä tästä opimme? Niin nää Marabun suklaakonvehti rasiat, niin nää ei oo kovin hyviä. Kannattaa ostaa Fazeria tai Pandaa, ne on parempia. Tämmönenkinhän meillä oli jo toinen, mutta se oli jotain eri väriä. Oliko se just se, mistä sulli se jännä haju? Täältäkin tulee. Se haisee vähän semmoselle ummehtuneelle Mä oikein tiedän mikä haju se on. On muuten ihan sama makuinen kuin siinä toisessa. Paha hajuinen, hyvä makuinen. No sinne yksi. Viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä meitä löytyy täältä Fazerin joulusuklaa. Christmas Chocolate Joulusuklaad. Mä veikkaan, että tähän on jotain piparia tungettu kanssa. Joo, aika sama makuinen kuin se Annas pepparkakor suklaa. Eli hyvin, nyt mennä roska mennä tonne. Ei kun tää menee. Mut joo, eiköhän tää ollut tässä. Kiitti kun katsoit tää video, me nähdään taas ensi videossa. Siihen asti näkemiin.